Thank you.
Oh my days, bro. Ollaan nyt hitaita sitten.
Thank you.
Oh.
Okei. Okay. Jos ei hyvätä takas sinne. Ah! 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 Ah!
That was a weird noise.
VR on 10 sekkaa nopeampi kuin mitä mun aika tällä hetkellä. Sureilu tää VR. Se oli muuten aika clean puisto. Tää voi olla locket in täs lopussa, niin saa nähdä. Thank you.
Okay, nyt kun mä menen tuohon vikaan puistoon, niin mä koitan jotenkin alternate trättiä. Jos ei se toimi, niin sitten itketä. Hyvä nimi. Letrolla. Here. Tehdään niinku VR-täkin, elikkä se jää kiinni tässä. Ihan tarkoituksenmukaisesti. Ottaa ton tosta, jotta menee jää kiinni. Sitten se menee tähän.
Toisaalta mun pitää venää kyllä tässä. Pieni vika. Let's go, let's go! Vittu, vihdoin! Fuck you, oikeesti! Took you long enough. Oh my god, man. GG vittu. Sieltä. Let's go. Eka sub 55 kans. Ei tohon mennyt ku aivan liian kauan. Mun kädet tärisee. Thank you.